ja on tämmönen juhlapäivä, mutta puhutaan vähän tämmöisestä hankalammasta aiheesta. Eli tässä nyt mä haluaisin puhua teille niistä oireista, joita mulle tuli burnoutista, ja sitten myös semmoisista oireista, mitä olen kuullut, että ihmisillä on ollut ja mihinkä on törmännyt kaikissa kirjallisuudessa ja muussakin, mitä on lukenut. Ja ensimmäisenä näistä mun fyysisistä oireista, eli sitten mä jaottelen nämäkin tavallaan siihen fyysiseen ja psyykkiseen puoleen, jotka kyllä niinku ruokkii toisiaan, mutta että ne on kuitenkin mun mielestä niinku eri asiat. Ja varsinkin nämä fyysiset oireet on tosi monella hyvin erilaisia, mutta että mulla oli ainakin nyt näitä seuraavia. Eli mulla oli siis semmoinen stressimaha, joka sit tosiaan, jota mä oon tässä tänä syksynäkin parannellut tässä. Eli kun ravintola-alalla kun ollaan, niin mä join ihan hirveästi kahvia koko ajan, koska mä olin tosi väsynyt. Hyvin fiksu idea näin jälkikäteen ajateltuna. Sitten sitä stressistä, niin tavallaan se niin kun sun vatsa kärsii koko ajan. Eli mulla niin sanotusti se vatsakalvo, niin kerkisi niin sanotusti kulumaan. Eli mua niin närästi ihan koko ajan, ihan sama mitä mä söin. Ja mun piti tosi paljon niin kun tarkkailla mun ruokavaliota, että mä yritin syödä aika terveellisesti kuitenkin. Ja sitten että jos mä olisin juonut vielä alkoholia siihen päälle, niin se mun maha olisi ollut kyllä tosi huonossa kunnossa. Että yritin sitten silloin sitä alkoholia minimoimalla tätä mun vatsaa parantaa, mutta olisi varmaan pitänyt ehkä unohtaa se kahvikin jossain vaiheessa siinä. Mutta joka tapauksessa, eli tää mun vatsakalvo on sitten kärsinyt tämmösen pienen kolauksen tässä. Sitten kaikista tärkein asia, minkä mä sitten opin, oli just tää, että kun mä en varmaan puoleen vuoteen nukkunut sellaista kunnollista yhtenäistä yöunta, koska mulla tuli, mä niin kuin menin illalla nukkumaan, mä heräsin yleensä yöllä kerran tai kaksi, ja sitten sekin vaikeutti tätä mun mahan tilannetta ihan ilmiselvästi. Eli jos mä olin nukkunut hyvin, niin silloin mulla ei ollut aamulla mahakiveä, mutta jos mä olin nukkunut tämmöisen katkeamattoman, tai niin kuin miten mä sanoisin, kun mun yöuni oli katkennut, niin mulla oli heti aamulla ihan hirveä olo koko ajan mahassa. Eli tää yöuni oli ihan hirveä ongelma mulle. Sitten tosiaan oli tää huono vastustuskyky, missä mä kerroin jo aikaisemmissa videoissa. Sitten mulla oli, sanotaanko, että puoli vuotta, niin ihan koko ajan niin elohiiri jossakin mun elimistössä. Eli niin kuin just saattaa olla kädessä tai jalassa tai ihan missä tahansa tykytti. Että aina kun yhdestä paikasta lähti, niin toiseen tuli. Ja sitten sitten mulla oli herpes ihan, siis ihan koko ajan, joko nenässä tai huulessa, jota mä sitten kyllä droppasin, mutta että onhan se ärsyttävä, kun se on sulla koko ajan. Ja sitten mä olin tosi turvonnut tästä lantion alueelta, erityisesti lantion alueelta, mutta että muutenkin olin siis niin kuin turvonnut tosi monesta muustakin paikasta. Ja sitä mun turvotusta ei siis mitenkään laskenut se, että mä ihan oikeasti välillä siis kävin salilla tai niin kuin tein näitä jotakin pitkiä urheilusuorituksia, että sen jälkeen oli vähän aikaa ok, mutta sitten se tuli niinku kahta kauheampana. Eli kun tein niin pitkiä työpäiviä, niin en olisi oikeasti saanut siis urheilla ollenkaan sillä teholla, mitä tein silloin, että joku kevyempikin liikunta ja venyttely olisi varmaan riittänyt mulle. No sitten näitä niinku aivoihin ja niinku muihin tämmöisiin niinku psyykkisiin liittyviä asioita, niin mulla oli siis ajatuskatkoksia päivisin tosi paljon. Ja sitten taas öitten aikana mulla oli sellainen ajatus hautamo, että niin mä en ikinä saanut siis rauhaa mun ajatukselta, että se just vaikutti siihen mun yöunen laatuun niin voimakkaasti. Eli mä en niin päivällä töissä, mä en pystynyt tekemään mitään ilman, että mulla koko ajan post-it-lappua siinä vieressä. Että mulla oli niin listoja ihan hirvittävästi. Ja niin jos mulla ei olisi niitä listoja ollut, niin en mä olisi pärjännyt siis niinkään hyvin, miten mä pärjäsin, että mulla on semmoinen sanonta aina, että posterista tuli mun paras ystävä siinä loppuvaiheessa, että ihan kaiken siis kirjoitin ylös, koska mulla oli niin paljon niitä ajatuksia. Ja sitten mikään niistä ei kuitenkaan ollut semmoisia kokonaisia ajatuksia, että mä yritin vaan hirveästi kasata niitä yhteen ja saada jonkun asian niistä aikaiseksi. Joo. No sitten niin kuin se mun työnteko siis oli siellä töissä sellaista, että niin kuin mulla oli niitä listoja ja mä tein niistä kaikkea, mutta oikeasti mä en siis tehnyt yhtään mitään. Että ihan välillä mä jopa naureskelin ikitellen, että mitä mä olin taas niin kuin tekemässä ja miksi mä teen tätä, että kun mun pitäisi tehdä tää toinen asia. Että se oli niin kuin todella semmoinen niin kuin harmillinen tilanne. Ja sitten mulla oli hirveän lyhyt pinna, että mulla ei niin kuin pinna kestänyt. Ainoa, milloin mä pystyin hillitsemään itteni, oli niin kuin tarjoilutilanteessa asiakkaiden kanssa. Mutta niinku kaikki muu oikeastaan, niinku, että en nyt hirveästi kyllä tavaroita valitettavasti heitellyt, mutta että, niinku, kyllä rupesi niinku pinnakihiseen mitä pienimmästäkin asiasta.
No sitten niin kuin tämä loppuaika, eli sanotaanko niin kuin sitä heinä, elo ja syyskuu, niin mä en, mulla olisi ollut ihan sama, että olisiko mä käynyt kotona ollenkaan vai en, eli mä ihan koko ajan mietin niitä työasioita mun päässäni, eli työasiat ei ikinä jättänyt mua rauhaan. Ja sitten mä saatoin niinku stressata vaikka jo maanantaina sitä kuluvaa viikkoa etukäteen, että miten mä selviän tästä koko viikosta. Että niinku se ei ollut enää sitä loppuajasta, että mä en stressasin niinku huomista, että jos mun täytyy herätä aikaisin, vaan se, että niinku mä stressasin sitä koko viikkoa tai koko kuukautta. Että mä en vaan niinku halunnut edes enää mennä sinne töihin oikeastaan. Ja sitten mä romahtelin aika niinku semmoista pienistäkin asioista. Niin kun mä tulin esimerkiksi kotiin, niin jos mulla ei ollut täällä ruokaa, niin mä en saa ruveta itkeen, koska mä olin niin väsynyt, että mä en jaksanut enää edes lähteä kauppaan hakemaan, että mä sit vaan söin jotain, mitä kaapissa oli, että oli sit kuivaa riisiä tai makaronia, mutta että en tosiaan jaksanut, mä olin jo niin luovuttanut siis kaiken suhteen, että mä aika lailla yritin syödä töissä mahdollisimman paljon, ettei kotona tule tämmöisiä ongelmia. Ja niin kun, mua itketti siis ihan hirveästi ja niin kuin yritin töissä pitää itteni kasassa, mutta kotona kyllä sitten oli jo vähän semmoisia niin kuin masennuksenkin oireita. Ja mitäs vielä sitten, mulla oli siis tämmöinen tarina, mikä näistä omista kokemuksista vielä kertoo tähän, koska mun lähimuisti oli tosi koetuksella, niin mulla oli siis semmoinen tilanne, että mä olin niin kuin lähdössä tästä kotoa ja mä olin pakannut kassit ja kaikki jo valmiiksi. Ja sitten mä menin autoon istumaan ja siellä autossa, kun mä istuin, niin mä en enää muistanut, mihin mä oon lähdössä. Ja se oli niin kuin mulle se, mikä katkaisi sen kamelin selän, että sitten mä niin kuin katsoin mun kännykkää, mä katsoin, kellä mä olin soittanut viimeksi. Mä soitin sille ihmiselle ja kysyin, että oliks mä sopinut sun kanssa jotain, että kun mä istun täällä autossa ja mä en mulla mitään hajoa, mihin mä oon lähdössä. Että avaimet ja kännykkä mulla sentään onneksi oli mukana ja auto oli jo käynnissä. Niin sitten mä olin sopinut niin kuin hänen kanssaan treffit ja mä lähdin sitten niin ajaa hänen luokseen. Ja sitten seuraavana päivänä niin mä ilmoitin sitten niin kuin mun tolle keittiömestarille, joka siinä oli sitten mun kanssa se mun työpari, niin ilmoitin, että nyt en sitten ole enää tulossa töihin vähän aikaa. Mutta että se oli niinku se mun se, mistä niinku mä tajusin, että nyt niinku mun on pakko lopettaa tää ja mä en enää niinku, mä en enää pysty olemaan töissä, että mä en voi niinku riskeerata mun muistia tai mitään näitä mun terveysasioita, että sit se rupesi niinku purkautumaan se mun paraneminen sitten siitä. No, mutta sitten semmoisia asioita, mitä niin kun voitte tarkkailla muissa ihmisissä ja myös itsessänne, niin esimerkiksi tämmöinen niin kun yleinen pessimistisyys siellä työpaikalla, niin se on hyvin yleistä tämmöisillä burnout-ihmisillä. Eli ne ajattelee kaikesta ja kaikista hyvin pessimistisesti. Eli jos niin kun joku ei onnistu, niin se on aina joku toisen vika, vaikka oikeasti jos sä oot esimies, niin se olisi ollutkin sun vikas. Ja sä aina ajattelet, että no miksi toikin tekee kaiken niin hitaasti. Ja sä aina itse tekisit kaiken paljon paremmin ja nopeammin. Eli se on semmoinen niin kuin hyvin tämmöinen yleinen oire. Ja sitten kaikki muut tekee kaiken niin kuin väärin. Että niin kuin ainoastaan se, niin kuin mitä sä itse olisit tekemässä, niin se olisi ainoastaan se oikea tapa suorittaa joku työtehtävä tai toimia niin kuin lomien kanssa tai ihan mitä tahansa. Ja kukaan ei ajattele niin kuin sen ihmisen, tämän sairastuneen ihmisen parasta, vaan sä ite vaan tiedät, että mikä sulle on parasta. Eli vaikka sä olisit kuinka sairas, niin sä voit sanoa, että kyllä mä jaksan ja mä pystyn ja mä teen ihan mitä vaan. Että kukaan ihminen niin kuin ei ymmärrä sun tilannetta. Että sä oot ainoa vaan, joka ymmärtää, että mikä sulle on parasta. Vaikka tosiasia on, että sä et ite tajua enää koko tilanteesta yhtään mitään. Eli olisi ihan kiva ottaa se apu tietysti vastaan. Ja sitten niin kuin, hyvin yleistä on semmoinen, että tämä ihminen asettaa itselleen hirveän suorituspaineet ja on niin kuin tosi ankara itseään kohtaan ja niin kuin vihaa itseään siitä, että ei pysty tekemään tarpeeksi, että miksi vuorokaudessa on vain 24 tuntia, että en mä kotonakaan kerkeä tekemään mitään, mutta että kyllä mun tämä pitäisi saada aikaiseksi ja niin kuin tämmöistä ihan turhaa jäpinää, että kyllä niin kuin jotenkin siinä työajan puitteissa ne asiat kyllä pitäisi pystyä hoitamaan, että semmoista niin kuin tuntuu niin kuin itsensä hyvin riittämättömäksi ja myös niin kuin itseään kohtaan, mutta myös monet semmoiset vielä tunnollisemmat ihmiset kuin esimerkiksi minä, niin ne sitten kokee myös semmoista niin kuin riittämättömyyttä, että kun he ei enää sitten kerkeä hoitaa niin kuin enää työntekijöitään tai sitä yhteisöä, missä he on, että kun jos he on vaikka ennen ollut tosi aktiivisia siinä. Ja sitten semmoista kateutta on tosi paljon ilmassa, eli tämä ihminen, joka tietysti on oikeassa kaikessa, niin hän on tosi kateellinen sitä, kun hän ei saa jotain vapaa päivää tai vapaa toivetta tai
niin kun, jos sä oot vaikka esimies, niin sua ärsyttää niin kun sekin, että kun toinen saa budjettiinsa lisää rahaa ja sä et saa yhtään mitään, ja sua vaan ärsyttää kaikki asiat, ja sä oot kateellinen kaikille, vaikka sä et oikeasti ota selvää, että minkä takia niin kun tämmöstä, miksi tämä ratkaisu on niin kun tehty. Eli et ole tavallaan enää valmis neuvottelemaan, koska sä oot jo luovuttanut sen suhteen, että mitään ei kuitenkaan tule tapahtumaan. Joo, ja sitten siitä loppupeleistä tulee semmoinen, niin kuin ottaa semmoisen uhrin aseman, eli rupeaa ärsyttämään se, kun kellekään ei riitä mikään, että se voi olla niin kuin se, että sä et riitä niin kuin sun työnantajalle tai työntekijälle, että sä vaan niin kuin koko ajan hoit sun mielestä, kun mä teen kaikki just niin kuin sanotaan, ja mä teen just niin kuin pitää, ja mä en mitään muuta tee, kun yritän miellyttää täällä toisia ihmisiä, ja mä saan vaan paskaa niskaan. Eli just tämmöistä niin kuin, että tavallaan aiheuttaa semmoista lisää vahaa oloaan vielä itselleen. Eli tämä on kyllä semmoinen hyvin, hyvin yleinen oire. Ja sitten tosi monella on just tämmöisiä niin kuin voimakkaita mielialan vaihteluita. Sitten niin kuin monet romahtelee ihan siis töissä, tai jos ne ei enää jaksa odottaa sinne kotiin, että ne saattaa saada tämmöisen romahduskohtauksen niin sanotusti. Ja sitten tosi monet on sit tosi masentuneita, ja ne ei oikein jaksa sitä työtä. Joillekin ihmisille voi käydä niin, että ne ei ehkä muista, että ne on vaihtanut jonkun työvuoroja, ne on merkannut sitä ylös ja sitten ne unohtaa tulla töihin. Ja sitten niin kuin semmoinen, mikä on tämmöinen niin kuin hyvin yleinen, on just se, että kun sulla on sitä vapaa-aikaa, niin sä käytät niin kuin päihteitä tai alkoholia, että sä yrität niin kuin selvitä siitä sun työstä sitten taas seuraavalla viikolla, että sä haluat vaan niin kuin tavallaan nollata sen tilanteen ihan totaalisesti, että se on sitten se keino, mitä ei oikeasti kyllä kannata käyttää. Eli ei kyllä niin kuin edesauta asiaa yhtään sen paranemisen kannalta. Eli nämä on nyt semmoisia asioita, mitä mulla tuli mieleen. Että jos jollakin on jotain lisättävää, niin voi kirjoittaa vaikka kommenttikenttään. Tai laittaa mulle sitten viestiä vielä erikseen. Ja. Mutta ensi viikolla tai itse asiassa tällä viikolla mun tuli vähän myöhässä tämä video, kun oli monta muuttujaa tuossa viime viikon loppuna niin sanotusti. Mutta haluan vielä puhua tästä näistä oireista ja sitä hoidosta. Ja vähän ehkä lakiasiaakin, mutta ei hirveän vakavassa mielessä. Niin oikein ihanaa itsenäisyyspäivää kaikille!